Kiitos ja moi kaikille. Hei, mulla on tuntia varttia aikaa puhua teidän kanssa ilmastopolitiikasta ja mua pyydettiin myös puhumaan EUn päätöksenteosta, mistä mä voin myös puhua vähän. Mutta ennen kuin mä menen siihen, niin 3 pointtia, kuten valtakunnan termi nykyään kuuluu. Ensinnäkin tosiaankin niin mä istun, mun virka on Helsingissä ja mä olen tämmöisen paikan kuin Euroopan komission Suomen edustustossa. Eli komissiolla on kaikissa jäsenmaissa edustusto, joka käytännössä toimii niin kuin suurlähetystö. Se ei ole lähetystö, koska me ollaan jäsenmaassa, mutta käytännössä me raportoidaan Brysseliin siitä, mitä Suomessa tapahtuu sekä yhteiskunnan että politiikan että teollisuuden ja milloin minkin osalta turvallisuuden aika paljon viime aikoina. Ja sitten me tiedotetaan komission asioista Suomeen. Ja mä painotan nimenomaan komission, eli mä en puhu täällä EUn mandaatilla, vaan mä puhun komission mandaatilla, eli joka on yksi suurin ja kaunein EUn instituutioista tai toimielimistä, niin kuin se kai on suomeksi se termi. Ja mä vedän tuossa muutamia slideja päätöksenteosta ja sitten ehkä enemmän tuosta ilmastopolitiikasta. Toinen tosiaan caveat tähän on se, että meiltä myös saa tiedotteita. Jos tässä joku on toimittaja, jos ette vielä tilaa, niin tilatkaa meidän tiedotteita. Mä allekirjoitan noin 100 eri tiedotetta vuodessa. Yleensä ne on näistä komission isoista ehdotuksista kautta saattaa olla puheenjohtajan päätöksiä ja näin päin pois. Meidän uutiskirjettä voi myös tilata suomeksi tai ruotsiksi. Se on mallia ilmainen, ilmestyy noin kerran 2 viikossa. Edellisin kerta oli torstaina, kun ilmestyi. Eli me tiedotetaan komission asioista ja pyritään aika paljon taustottamaan kaikkia meidän osapuolia Suomessa. Tehdään erittäin paljon taustatusta medialle, ollaan nyt oltu erittäin paljon EP-vaaleissa taustottamassa mediaa, eri toimijoita ja näin. Aina tarvittaessa myös niin kuin vähän selkeytetty sitä, mitä tapahtuu. Ja sitten tosiaan kolmannekseen, niin mun tausta tähän hommaan on se, että mä oon tehnyt on ja off ilmastopolitiikkaa lähinnä 23 vuotta. Silloin kun mä edellisen kerran asuin Suomessa, kun mä tulin tänne 2001, niin mä vedin sitä Suomen Kioton mekanismien koeohjelmaa. Meitä oli 4 ihmistä maailmassa, jotka sitä teki. Ruotsi, Hollanti, Maailmanpankki ja minä. Ja sitten se, että mä lähdin komissioon ja olen ollut DG Klimassa yli 10 vuotta ennen kuin tulin tänne. Sekä tekemässä päästökauppaa siinä kovassa ytimessä, että tosiaankin neuvottelemassa ilmastorahoitusta ja noita kansainvälisiä sopimuksia sitten komission päärahoituksen neuvottelijana ja sitten EU-tiimin jäsenenä myös EUn puolesta MIKissä. Ja Outi Honkatukia tulossa myös puhumaan Outin kanssa yhtä aikaa pysyvässä rahoituskomiteassa, Standing Committee on Finance, ja sitten kun hänellä oli muuta hommaa ja hän sitten tuli tänne eikä enää ollut SCF:ssä, niin mä sitten jatkoin siellä vielä 4 vuotta ja olin puheenjohtajana siinä SCF:ssä myös tuonne Glasgown COP-CM:aan asti. Mä ajattelin tähän alkuun 2 icebreakeria. Ensimmäinen on se, että kuka teistä aikoo äänestää 9.6. EP-vaaleissa? Jee. Tämä on nyt 6. kerta tällä viikolla, kun mä oon puhumassa ja aina kun mä kysyn tämän kysymyksen, niin tulee melkein kaikki kädet nousee ylös. Kuka ei aio äänestää? Mikä päivä? Joo, siis tämä on oikeastaan, tämän haluaisin tähän sanoa, että, ja tämä ehkä jossakin määrin tulee tuossa mun esityksessäkin ilmi, niin nyt jos koska kandee äänestää. Mä olin eilen puhumassa yhdelle lukiolaisluokalle, ja itse asiassa haluaisin teille sanoa täsmälleen ne samat argumentit, mitä heillekin, että nyt on niin kuin Euroopan hetki. Meillä on isoja riippuvuuksia, meillä on isoja haasteita, meillä on turvallisuus, kilpailukyky, kestävyys, strateginen autonomia, laajentuminen, tätä listaa voisi jatkaa vaikka kuinka. Ja nyt seuraavan
5-vuotiskauden lainsäädäntökauden aikana tullaan hyvin pitkälle määrittämään se, että minkälaisessa Euroopassa me eletään 2040-2050, kun meidän pitäisi olla nettohiili nollassa. Eli kun mä katson teitä, niin se on niin kuin about se ajanjakso, jolloin te olette parhaassa työiässä, jolloin te sitten maksatte mun eläkkeitä. Ja tässä niin kuin määritellään nyt Euroopan suuntaa. Ei tarvitse mennä kovin kauas, kun esimerkiksi tämän aamun Hesariin, kun katsoo se, että juttuja, että kuinka paljon EP-vaalit kiinnostaa ja tällä. Ja mun mielestä se asia on täysin toisinpäin. Että jos meillä 2019 oli Suomessa 42% oli äänestysvilkkaus niin kuin keskiarvo kaikista, mutta alle 25-vuotiaat nuoret aikuiset se äänestysvilkkaus oli 24, eli joka 4. äänesti. Niin käyttäkää nyt sitä ääntänne ja miettikää, että mikä Euroopan tulevaisuus on teidän mielestä ja mitä tässä nyt on panoksena. Seuraavat 5 vuotta tulee olemaan kyllä, mä väitän, että ne tulee olemaan aika lailla käänteentekiviä Euroopalle, ja nyt tämä homma pitää saada kondikseen, ja meidän pitää saada kaikki nämä haasteet hanskattua, ja meidän pitää saada, ei ole yhtä hopealuottia, vaan asiat pitää saada kyllä laaja-alaisesti vietyä eteenpäin ja maaliin. Okei, päätöksenteosta mua pyydettiin puhumaan ekana vähän, niin tästä ehkä ihan lyhyesti. Mä sanoisin tähän ehkä sen, että mua niin kuin kansalaisena usein hämmästyttää se, että Suomi AP on ollut kohta EUn jäsenenä 30 vuotta, mutta edelleenkään meillä ei niin kuin välttämättä yhteiskunnallisessa keskustelussa ole selvää se, että kuka EUssa päättää ja kuinka se päätös tehdään. Eli hyvin tiivistäen, tuossa te näette, tuossa on komission päärakennus Berlamo, siinä on sitä vastapäätä on Justus Lipsus, toi neuvoston päämaja, ja sitten tuolla kauempana näkyy Brysselin EP:n rakennus. Ja tämä oikeastaan aika hyvin kuvaa sen, että miten nämä instituutioiden valtasuhteet toimii. Eli komissio ehdottaa, sen jälkeen lainsäätäjät päättävät, eli jäsenmaat, Suomi muodostaa kantansa, kaikki jäsenmaat muodostaa kantansa, jäsenmaat hioo nämä yhteen ministerineuvostossa, ja sitten käy neuvottelut sen puheenjohtajamaan johdolla, joka tällä hetkellä on Belgia. Ja sitten MEPit, ihan niin kuin Suomenkin eduskunnassa, päättää sitten valiokuntalähtöisesti, missä tehdään tämä valiokuntatyö, ja sitten täysistunto sitten äänestää sen EP:n kannan. Eli tämä homma ei ole yhtään sen vaikeampi, kun siis tässä on 3 liikkuvaa osaa. Komissio ehdottaa ja lainsäätäjät muodostaa kantansa, ja sen jälkeen käydään nämä trilogit, jossa komissio ei ole enää virallisesti osapuoli. Komissio on tämmöinen konstruktiivinen fasilitaattori. Eli tässä jälleen, kun me puhutaan niin kun siitä, että EU on etäinen, tai toivon mukaan me ei puhuta, vaan tuolla puhutaan, niin EU on etäinen ja ei koske minua ja ei voi vaikuttaa, niin asia on täysin päinvastoin. Me äänestetään kansallisvaltio, jäsenvaltio Suomessa, meidän poliittiset päättäjät, jotka muodostaa sen Suomen kannan. Ei ole yhtään päätöksentekoa, ei ole helikopteri, joka tiputtaa laatikon päätöksiä tuohon sieltä EUsta tänne Suomelle, mihinkä Suomi ei jäsenmaana olisi käynyt vaikuttamassa. Ja sen jälkeen sitten meidän myös vaaleilla valitut MEPit sitten on siinä se toinen lainsäätäjä, ja nämä neuvottelee keskenään trilogeissa sen lopputuloksen. Eli mun neuvo on, että vaatikaa medialta enemmän, vaatikaa älyllistä rehellisyyttä ja vaatikaa, milloin tahansa te näettekään tämmöisiä juttuja, että EU päätti, EU nuiji pöytään, niin se on aika paljon virheitä, mutta vaatikaa niin kuin se oikea tieto siitä, koska mun mielestä tämä on niin aika tärkeää sillä, että me käydään täällä niin keskustelua usein, joka niin perustuu täysin väärään tietoon siitä, että missä vaiheessa me ollaan prosessia ja kuka tekee mitä ja mitä seuraavaksi tapahtuu. Jos me puhutaan näistä komissio-ehdotuksista, niinhän melkein aina tulee NS-korjauksia, kautta niihin tulee tämmöisiä muutosehdotuksia. Se on ihan normaali tapa toimia. Ei se tahdo sanoa sitä, että komissio ei olisi ymmärtänyt, mitä se tekee.
Itse asiassa mä väitän, mulla on kokemusta 2 KV-organisaatiosta, mä väitän, että komissio on maailman paras julkinen KV-organisaatio. Mitä tahansa me ehdotetaankin, meillä on virkavelvollisuus ottaa aina huomioon paras tieto ja tiede. Meillä on virkavelvollisuus käydä kuulemisia. Jos te katsotte minkä tahansa komission ehdotuksen, niin siellä taustalla on mallintamista, siellä on vaikutusten arviointia, siellä on valtava määrä dataa, kuulemisia, mitä on kasattu. Sitä tekee aina tiimi, siinä on aina joku, joka pitää sitä kynää kädessään tietenkin ja kirjoittaa sitä loppujen lopuksi. Ja sitten siinä on tämä sisäinen prosessi, se menee aika kovan myllyn läpi. Et kuka tahansa, joka sanoo, että komission vaikutusten arvioinnit kautta komissio tekee niinku mututuntumalla näitä ehdotuksia, niin mä suosittelen niille, että tekee sen, mitä mä oon joskus tehnyt edellisessä elämässä, että ottaa kynän käteen ja alkaa kirjoittaa näitä. Se on aika kova mylly, minkä läpi siinä mennään. Ja sen takia mä väitän, että nämä ehdotukset, mistä ne tulee, niin ne tulee kyllä aina erittäin pitkän harkinnan jälkeen. Ja tokihan ne perustuu sit siihen poliittiseen ohjaukseen, mitä komissio saa. Nämä ei synny tyhjiössä. Jos me mietitään vaikka ilmastopolitiikkaa, niin miksi komissio on tehnyt kaikki nämä ehdotukset? No siksi tietenkin, että meillä on ollut EP-vaalit 2019, NS-ilmastovaalit, jolloin 90% suunnilleen Euroopan kansalaisista halusi enemmän EU:ta ilmastotoimia. Puheenjohtaja von der Leyenin poliittiset prioriteetit heijasteli tätä EP-vaalien tulosta, jotta hän sai tässä kuulemisessaan enemmistön Euroopan parlamentissa. Hänen täytyy asettaa poliittiset prioriteettinsa silleen, jotta hän sai sen enemmistön. Ja sen takia vihreä siirtymä on numero 1 hänen poliittisista prioriteetteistaan. Eli nämä checks and balances on olemassa. Ja ihan oikeasti tämä vaalitulos, niin kuin nähtiin 2019, se vaikuttaa. Tämä on ihan niin kuin käytännön esimerkki. Sen jälkeen meidän poliittiset johtajat EU27 päätti, mikä se EUn tavoitetaso tulee olemaan. Eli tämä kuuluisa Fit for 55, 55% päästöjen vähentämistä vuoteen 2030 mennessä. Ja sitten nämä poliittiset prioriteetit, kaikki mitä siellä on ollut sisällä siellä toimintaohjelmassa, niin toki nämä on sitten kaikki neuvoteltu erikseen, mä palaan niihin kohta. Eli päätökset ei synny tyhjiössä, siellä on poliittista ohjausta ja siellä on erittäin pitkälle menevää tämmöistä niin kuin number crunchingia ja tiedonkeruuta ja sitten virkamiestyötä. Tämän viestin mä haluan niin kuin todella menevän perille, ja nyt kun mä oon käynyt aika paljon puhumassa näistä asioista ja varsinkin ennen vaaleja, niin kuin, että ei tämä ole tämän vaikeampaa. Tietenkin siinä on valtava määrä työtä, mutta niin kuin nämä niin kuin perusperiaatteet, ja tämä on se, miksi me ollaan EU:ssa. Niin kuin komissaari Erkki Liikanen aina kertoo sitä hyvää juttua siitä, että anekdootti, että presidentti Koivisto vanhoilla päivillään, kun hän tapasi sitten nuorempia vaikuttajia, ja hän sitten sanoi, että Suomi silloin liittyessään silloiseen EU-hun tietoisesti luovutti osan kansallisesta suvereniteetistään eurooppalaiselle päätöksenteolle. Tästähän me kansa äänestettiin myös, 57% vai 55%, jotka puolustivat. Me luovutettiin osa meidän kansallisesta suvereniteetista eurooppalaiselle päätöksenteolle, mutta me saatiin vastineeksi aivan sairaan paljon enemmän. Me päästiin sisämarkkinoille, me päästiin osaksi maailman yhtä vaikutusvaltaisinta kerhoa, me päästiin osaksi sitä sääntelyä, me saatiin sitä vipuvartta ja kaikkea muuta, mikä tulee sen kautta. Ja nyt me ollaan 30 vuotta tehty tätä, ja tämä pitää ymmärtää, että me olemme osa päätöksentekoa, EU olemme me, ja me päätämme, mitä siellä tehdään. Me voimme vaikuttaa ihan oikeasti. Mä hyppelen näitä slaideja, mulla on 36 slaidia, mutta hei, kysykää laita tuohonkin, mutta mennään eteenpäin. Eli siis komissio ehdottaa ja sitten myös valvoo, eli nyt esimerkiksi tämä 2030 paketti, sitä pitää nyt panna toimeen, ja sitten sitä eri mekanismeilla komissio valvoo ja käy dialogia jäsenvaltioiden kanssa, että se todellakin sitten tehdään.
Esimerkiksi nyt 30. kesäkuuta on deadline tälle niin sanotulle NECEP-raportille kaikille jäsenmaille, eli National Energy and Climate Plans, mistä komissio jo viime vuoden syksyllä antoi sitten siihen draft-versioon kommentteja. Ja toki on muitakin niin kuin mekanismeja ja jatkuvaa dialogia käydään. Tuossa on tämänhetkinen työohjelma, eli von der Leyenin komission poliittiset prioriteetit, ja itse asiassa, jos te katsotte tuolta noin, niin voisi sanoa, että 4 noista liittyy jollakin lailla ilmastoon. Tietenkin Green Deal, minkälaista taloutta me kehitämme, tämä digi, eli ollaan puhuttu aika paljon tästä digisiirtymästä ja tuplasiirtymästä, jossa selkeästi niin kuin se, että me saadaan supertietokoneet ja kvanttitietokoneet mukaan toteuttaa meidän ilmastonmuutoksen vastaista työtä on yksi oleellinen osa. Ja tuollakin by on aika paljon tehtävää, että EU:ssahan on tällä hetkellä 3% globaalista laskentakapasiteetista. 3%. Ja tämä on niin kuin yksi näistä meidän haasteista varmaan lähivuosille myös, että kuinka tätä pystytään kasvattamaan. No kumppanuudet, mitkä tuolla on ollut niin on itse asiassa ollut vallan tärkeitä, varsinkin nyt tämän Venäjän hyökkäyssodan jälkeen, koska siinä ollaan myös pystytty katsomaan näitä riippuvuuksia sillä silmällä, että kenen kanssa me halutaan tehdä bisnestä ja miten me pystytään diversifioimaan meidän erilaisia riippuvuuksia. Mä hyppelen aika nopeasti nämä yleiset lainsäädäntöprosessit. Te saatte nämä slaidit, voitte katsoa niistä sitten vähän enemmän, jos on jotakin, mutta siis tosiaankin niin miten toi homma toimii on se, että on poliittiset prioriteetit, pääosastojen vuosittaiset työohjelmat ja sieltä tulee ne ehdotukset. Siellä on kuulemiset kaikkien eri stakeholdereiden kanssa, niitä on ainakin 2 kierrosta. Ja sen jälkeen komissio ehdottaa tämän sisäisen prosessin jälkeen, joka ei myöskään mikään läpihuutojuttu, siellä on välissä muun muassa tämmöinen regulatory scrutiny board, ja sitten lainsäätäjät päättää. Toki sitten valtionjohtajat voi sitten huippukokouksessa myös antaa komissiolle erilaisia mandaatteja ja tehtäviä ja näin. Onko tähän sen enempää tähän päätökseen? Niin kuin sanoit, että media uutisoi pistemäisesti, on aivan samaa mieltä, mutta mua kiinnostaisi vielä, onko sulla, mikä on sun näkemys siitä, että missä vaiheessa media informoi, että onko se just nämä niin kuin valiokuntien pohdinnat, jotka kiinnostaa mediaa eniten, ja minkä takia tämä voisi olla näin, että nyt viime kuussa niin Euroopan parlamentissa äänestettiin ECT:stä, energiaperuskirjasta niin kuin, eroon, ja komissio on halunnut tätä pitkään, ja tämä on tosi merkittävä asia niin kuin ilmastopolitiikan kannalta, koska ECT on suojellut investointeja fossiilisiin, mutta mun mielestä suomenkielisissä niin kuin isoissa medioissa ei ollut yhtään mitään, ja mä olin tosi järkyttynyt, ja mä mietin, että miksi joku valiokunta sitten kiinnostaa mediaa enemmän, ja näkyykö tämä sun työssä mitenkään? Joka päivä. Joo, siis tietenkin se pitää ymmärtää, että tietyt asiat on uutisia ja niillä on uutisarvo sinänsä. Ehkä niinku, täydellinen esimerkki tästä oli viime vuoden elokuussa, kun oli Turun Eurooppa-foorumi, minäkin olin siellä ja me järjestettiin sitten oma tapahtuma, missä oli sitten meidän paneelissa mun mielestä niin kuin aivan sairaan hyvää keskustelua Euroopan tulevaisuudesta. Siellä oli Eurooppa-ministeri Anders Adlercreutz ja komissaari Urpilainen ja silloinen professori Alex Stubb. Sitten sen paneelin jälkeen mulle soitti 6 toimittajaa sen päivän aikana. Yksikään ei halunnut tietää siitä paneelista tai kysyä yhtään mitään siitä. Arvatkaa, mistä ne kaikki muuta kysyy. Silakoista. Koska samana päivänä oli ollut sitten tämmöinen uutinen, että EU haluaa kieltää silakkapyynnin Itämerellä ja Suomen kalastajat joutuu vararikkoon ja näin päin pois. Näinhän ei ollut, vaan dataan perustuen ja sääntöihin, joita Suomikin on ollut hyväksymässä perustuen, komissio teki sitten ehdotuksen, että vuodeksi pitäisi jäädyttää tai niin kuin tällainen suspendata, miten se nyt sanotaankaan, silakan kalastus Itämerellä, jotta se ei, koska oli näyttöä siitä, että on iso riski, että se kanta romahtaa kokonaan. Ja tämän perusteella sitten komissio teki sen ehdotuksen, että vuodeksi pitäisi pistää hyllylle silakan kalastus.
No, sen saaliarvo on 15,5 miljoonaa euroa vuodessa ja 4% siitä syö ihmiset Suomessa. Mä ymmärrän, että se on uutinen ja mä ymmärrän myös hyvin niitä ihmisiä, ketä se koskettaa ja näin. Mutta niin kuin tässä laajemmassa kuvassa, niin se ei välttämättä ollut kuitenkaan sen päivän isoin uutinen. Että mun mielestä se olisi ollut niin kuin ehkä tämä EUn tulevaisuus se niin isompi uutinen sinä päivänä. Tämä nyt on ehkä ollut miettisellä mielessä, kun hän kirjoitti sen blogin ja totesi, että tämä uutisointi on aika usein tämmöistä pistemäistä ja keskittyy näihin EU kieltää erilaisiin otsikoihin. Otetaan 2 kysymystä lisää ja sitten jatketaan. Sulla oli seuraava ja sitten keltapaita tässä. Joo, nyt on ollut noista tulevista europarlamenttivaaleista keskustelua, että tämä ranskalainen Macronin puolue todennäköisesti kokee vaalitappion ja Renew Europe, eli tämä keskusta-liberaalipuolueryhmä, todennäköisesti menettää paikkoja oikealle. Tämä ECR:n linja tähän vihreäseen siirtymään on aika erilainen siitä, mikä nykyinen linja on, niin näetkö sä, että toi 2030-agenda tulee muuttumaan näiden vaalien seurauksena? No ensinnäkään mä en lähde vaaleja kommentoimaan kautta sitä, että mitä jäsenmaissa ihmiset äänestää tai mikä se lopputulos tulee olemaan, että käydään ne vaalit ja sitten katsotaan, ja käytännössähän toi EP toimii eri lailla kuin meillä kansallinen eduskunta, eli sinnehän sitten asiakohtaisesti näitä koalitioita muodostetaan. Mitä mä itse näkisin tuosta 2030-paketista ja jatkosta, niin meillä nyt ensinnäkin on EU:ssa sitova ilmastolaki, joka on tullut yhteispäätösmenettelyn kautta, eli se on mennyt ton prosessin läpi, mikä tuossa on. Sehän velvoittaa meitä olemaan 2050 nettonollassa, ja tämän lain puitteissa seuraava komissio joutuu sitten virkavastuulla tekemään niitä toimenpiteitä, koska se laki velvoittaa niin kuin meitä virkavastuulla. Toisekseen, jos me katsotaan niin kansalaismielipidettä EU27, niin vaikka vihreä siirtymä nyt ei ehkä enää olekaan se numero 1 ja sille, että 90% haluaa enemmän sitä toimintaa, niin kyllähän meillä kuitenkin on noin 2/3 EU-kansalaisista, se on niin kuin prioriteetti 3 tai 4, jotka selkeästi haluaa, että EU tekee enemmän ilmastoa. Tämä tulee eurobarometreista aika säännöllisesti esille. Kolmannekseen meillä on velvoitteita Pariisin sopimuksen alla. Ensi vuonna komissio tai EU, käytännössä komissio sen koordinoi. Meidänhän pitää, kaikkien paatien osapuolten pitää ilmoittaa tuonne UNFCCCille, mikä meidän NDCn update tulee olemaan vuodelle 2035. Ja senhän pitää aina, siinähän on tavallaan tämä kiihtyvä kunnianhimon sykli, eli sen pitää aina olla sitten perustua parhaaseen tietoon ja tieteeseen ja näin päin pois. Siis tämähän on meidän niin kuin tavallaan YK-tasolta tuleva velvoite. Ja sitten neljännekseen, niin kyllähän meillä on niin kuin yksityissektori pitänyt aika selvänä sitä niin kuin omaa kantaansa ja tuonut sen esille hyvin voimakkaasti, että heille ilmastopolitiikka on investointisignaali, ja viimeksi tällä viikolla oli aika painavia puheenvuoroja siitä, että kuinka tämä oletetaan jatkuvan. Mä palaan tuohon tuossa esityksessä, ja kyllähän se on selvää, että tästä on tullut meidän investointiagenda ja meidän kilpailukyvyn agenda. Mutta tässä on niinku syitä, mistä voisi nähdä, että matkan suunta säilyy samana. Tahdista nyt sitten varmaan poliittiset päättäjät tulee keskustelemaan, ja sitten varsinkin siinä hetkessä sitten, kun mietitään, että mikä se tulee olemaan se 2040 välitavoite. Nythän komissio on siihen oma ehdotuksensa tehnyt, eli tämä 6. helmikuuta tullut 2040 tiedonanto, missä komissio ehdotti EUn ilmastopaneelin tieteeseen perustuen, että se pitäisi olla sen -90% vuonna 2040. Mutta poliittinen päätöksenteko sitten, kuten näissä edellisissäkin, kun ollaan asetettu näitä headline-tavoitteita, niin poliittinen päätöksenteko sitten aikanaan tulee päättämään, että mikä se on. Otetaan tähän väliin sulta viimeinen ja sitten siirrytään eteenpäin. Okei. Tota kuvaa mä oon näyttänyt ihan sairaan monta kertaa, ja äsken kun puhuttiin myös noista reiluuksista, mä tulin tuohon ja kuuntelin vähän sitä keskustelua, niin kyllähän, jos me katsotaan näitä keskinäisriippuvuuksia, niin ne on tullut hyvin selväksi. Oikeastaan eihän tässä sinänsä ole niin kuin mitään uutta, me voidaan mennä takaisin Rio de Janeiro vuonna 1992,
missä tuli nämä 3 Rion sopimusta, eli ilmaston UNFCCC, biodiversiteetin UNCPD ja sitten tämä Agenda 21, mistä sitten tuli nämä kestävän kehityksen tavoitteet. Ja nythän Glasgowssa itse asiassa 3 vuotta sitten ensimmäistä kertaa ilmastopuolelta kirjattiin näihin poliittisiin julistuksiin sitten myös tämän ilmaston ja biodiversiteetin välinen yhteys. Ja oikeastaan koko vihreä siirtymähän lähtee siitä, että jos me katsotaan, että asioitahan ei tehdä enää holistisesti, vaan jos me hypätään tähän kuvaan, tässä nyt on muitakin sektoreita hyvin paljon, mutta käytännössähän me ollaan nyt vihreässä siirtymässä sen arkkitehtuurissa täysin uudessa ajanjaksossa. Semmoisessa ajanjaksossa, jossa me enää ei olla niin kuin plus minus 10 vuotta sitten, jolloin ilmaston pääosasto teki, niin kuin minäkin silloin joskus tein, kirjoittelin semmoisia ehdotuksia, missä puhuttiin ilmaston tavoitteista vähän tällaisen ilmaisesti. Tämä alkoi muuttua Junckerin kaudella ja nythän tämä on paljon kiihtynyt nykyisen komission aikaa. Eli asioita katsotaan holistisesti, koska on päivänselvää, että ilmastotavoitteita ei voi saavuttaa ilman näitä luonnon monimuotoisuuden tavoitteita ja toimii myös toiseen suuntaan. Ja sen takia sit, jos me katsotaan tätä koko arkkitehtuuria, niin meillä on joku 50 erilaista lakia tuolla, ja se ei ole enää pelkästään ilmastotavoitteita sen kovan ytimen kautta, vaan siellä on sitten mukana kaikkea muutakin, eli siellä on maataloutta, ilmansaasteita, kemikaalien vähentämistä 50%, siellä on kestävää rahoitusta, siellä on tämä ennallistamisagenda ja kaikkea muuta, mitä siellä on niin kuin luonnonsuojelun alalla ja näin. Eli ollaan tehty tämmöistä niin kuin holistista arkkitehtuuria. Ja tämä mun mielestä on niin kuin aivan valtavan tärkeä asia tässä näin, että just eilen oli puhumassa yhdessä toisessa tilaisuudessa ja niin esimerkiksi siinä vähän vertailtiin, niin kuin, että mitä EU tekee eri lailla kuin USA. No alkaen tästä näin. Meidän arkkitehtuuri on hyvin erilainen. Ja pitää myös muistaa se, että USA ei ole koskaan esimerkiksi liittynyt UNCPD:hin, tuohon YK:n biodiversiteettisopimukseen. Se on yksi 4 maasta, jotka ei ole koskaan liittynyt siihen. Eli me katsotaan asioita resurssitehokkuuden kautta, kiertotalous haluaa olla mukana vahvasti, me katsotaan asioita kestävien investointien kautta ja tällainen niin kuin yhteiskunnallisen muutoksen kautta. Itse asiassa tämähän on meidän niin mä väittäisin, että tämähän on meidän yhteiskunnallisen tämmöisen niin kuin murrosvaiheen agenda on tämä. Ja jos me kaikki tämä, mistä tämä nyt on tämmöinen tiivistelmä, jos me kaikki tämä implementoidaan, niin se yhteiskunta, missä me eletään 2050, on hyvin, hyvin erilainen kuin mikä se on tänään. Eli se, miten me liikutaan, missä me lomaillaan, minkälaista sähköä me käytetään, mikä on meidän teollisuuden kiertotalouden vaikutus, mikä on meidän resurssitehokkuus, joka by the way on kasvanut vuodesta 1990 nopeammin kuin meidän päästöjen vähentäminen. Me ollaan tällä hetkellä Japanin kanssa ehkä ollaan jo menty Japanin ohikin, mutta siis EUhan on teollisuusmaista maailman resurssitehokkain valtio tai siis tekijä. Ja niin kuin, siis tämän murrosvaiheen läpiajaminen yhden investointisyklin aikana, niin tämähän on meidän kaikkien tehtävä ja meidän yhteiskunnallinen tehtävä. Ja sen takia tavallaan, niin kun, jos me katsotaan tälle vähän laajemminkin, että mitä tämä vaatii, niin tämähän vaatii sitä, että me aina panostetaan siihen uuteen tekniikkaan. Eihän tällä, että jos niin entisen ilmastokomissaari Connie Hedegaardin sanoi, kivikaushan ei loppunut siihen, että silloisilta ihmisiltä loppu kivet. Vaan mihin kivikaus loppui? No kivikaus loppui siihen, että silloiset ihmiset löysi paremman tavan toimia kuin tehdä kivistä jotakin asioita. Ja tämähän on niin edelleenkin se, että meidän täytyy jatkuvasti innovoida, meidän täytyy jatkuvasti miettiä sitä investointisykliä. Ja itse asiassa nyt oikeastaan, jos tekee tämmöisen reverse engineeringin, niin kaikki se, mitä me investoidaan tänä päivänä, niin senhän pitäisi olla jo 2050 compliant, koska eihän meillä ole aikaa kuin 25 vuotta tonne nettonollaan, missä meidän pitäisi olla. Ja monilla aloilla investointisyklit on paljon pidempiä. Mä itse neuvottelin viimeiset vuodet aika paljon kestävää rahoitusta, eli siis Pariisin artikla 21c, missä niin kuin mietitään näiden tuhansien miljardien rahavirtojen kääntämistä silleen, tähän tulee Pariisin sopimuksesta tämä velvoite, että kaikkien rahavirtojen pitäisi olla kestäviä.
Ja jos te katsotte joskus, jos teillä on vaikeuksia nukkua, googlettakaa Standing Committee on Financing raportteja ja lukekaa niitä läpi, missä puhutaan näistä summista, niin nämä on niin kuin aivan kolossaalisia summia. Siis tämä on niin kuin kymmenien öljytankkereiden suunnan muuttamista soutuveneellä soutaen ja vetäen sitä narulla perässä. Että siis me puhutaan aivan järkyttävistä haasteista globaalisti tämän tekemiseen. Ja EU on tässä ilman muuta johtoasemassa. Me ollaan ilman muuta pisimmälle edennyt oikeastaan kaikilla mittareilla iso talous, joka on lähtenyt tekemään tätä. Mutta se ei tietenkään tahdo sanoa, että mekään oltaisiin täydellisiä. No mistä sitten oikeastaan mä sanoisin, että tämä homma lähti ihan kunnolla liikkeelle, niin jos te yhden dokarin haluatte lukea kesälomalla, niin kuin minä teen, mä joka kesälomalla luen tämän uudestaan, mä avaan pullon viiniä ja luen sen mun ihan hiirenkorville menneen printin tästä, niin lukekaa toi. Ja toi on aika hämmästyttävää, että kuinka oikeaan me osuttiin. Mä olin itsekin vähän mukana tuossa, siis ajatelkaa 2018, se on eilen, mutta sitten tuntuu olevan iäisyys tuosta ajasta. Mutta jos te katsotte noita 8 polkua, mitä tuolla silloin arveltiin, ja silloin niin mietittiin ja oltiin mallinnettu ja tälleen, niin se on hämmästyttävää, kuinka oikeeseen toi tiedonanto on osunut ja kuinka hyvin toi on raamittanut meidän vihreätä siirtymää ja ehkä laajemminkin tätä yhteiskunnallista keskustelua. Mutta se on myös hämmästyttävää, kuinka naiveja me ollaan oltu tekniikan suhteen. Ja tämä on myös yksi asia, mikä kandee pitää mielessä, että tekniikka, esimerkiksi jos te katsotte tiedonantoa, niin tekniikka on mennyt eteenpäin paljon nopeammin kuin mitä me uskottiin. Ja tämä on niin kuin yleensäkin, tähän on huomattu jo, jos me katsotaan vaikka jotain terästeollisuutta, nythän puhutaan jostain vetypelkistyksestä, saako se raaheta vai ei. Jos mennään 12 vuotta taaksepäin, kun mä olin komission deski, tehtiin näitä ensimmäisiä EU-tason energiaintensiivisen teollisuuden tiekarttoja, niin silloin terästeollisuus uskoo, että vetypelkistys tulee joskus 2035-2040 aikaisintaan. Hiilen hinta oli silloin 4 € per tonni, nyt se on ollut mitä tahansa 60 ja 100 välillä. Ja kyllä mä väitän, että kun me ollaan tehty kovalla asenteella, poliittisella selkänojalla ja osaavalla sääntelyllä tätä tekniikkaa on kiritetty ja siihen on investointi. Tämä on elävä esimerkki siitä, että kuinka nämä sääntelyn eri lohkot pelaa yhteen ja kuinka me ollaan katsottu noita eri pathwayta, noita eri polkuja jo monen vuoden ajan. Tuo kova ydin, kaikki on varmaan kuullut Fit for 55sta. Mä täytän nyt kesäkuussa 55, mä en ole kunnossa, se ei ole mun henkilökohtainen kunto-ohjelma. Mutta siis tämä on se kova ydin. Ja siis tämän lisäksi on sitten kaikkea muuta, niin kuin mitä mä nyt äsken sanoin, että se on ilmanlaatu ja biodiversiteetti ja näin päin pois, mutta tämän osalta tämä homma niin kuin menee eteenpäin tai kaatuu. Ja nämä tavoitteet on tietenkin siinä ihan niin kuin ykkösketjussa, nämä pitää saada. Eli se, että me kiritetään päästökauppaa ja uusiutuvia lisää ja energiatehokkuutta ja vähennetään ajoneuvojen päästöjä ja tehdään sitä ja tätä. Ja otetaan myös mukaan tuo sosiaalinen ulottuvuus, eli tuo Social Climate Fund, joka siis rahoitetaan päästökaupasta saaduilla tuloilla, eli nämä allowancet monetisoidaan ja sitten näillä tehdään näitä reilun siirtymän aktiviteetteja. Tämähän tulee Pariisin sopimuksen johdannosta tämä reilu siirtymä, missä se alun perin koski työväestön reilua siirtymää siinä johdannossa, mutta sitä on nyt sitten laajennettu vähän niin kuin koskemaan kaikkea, että kaikkien pitää päästä mukaan ja kaikkien pitää päästä hyötymään. Ja sitten tuon kovan ytimen niin kuin lisäksi, mitä kaikkea tässä nyt ollaan tehty, niin tuossa on ollut niitä asioita, jotka on ollut alkuperäisessä työohjelmassa, kuten esimerkiksi tuo vapaaehtoinen hiilensidonta, joka varmaan, jos se saataisiin kunnolla toimimaan, niin ensinnäkin toisi Suomeenkin monille semmoisille alueille, jossa ei ole oikein investointeja, niin tämä toisi aika paljonkin investointeja. Sen lisäksi se auttaisi niin kuin noissa EU-tavoitteiden ja varsinkin tuon LULUCF, eli maaperäpäästöjen saavuttamisessa. Siihen liittyy sitten tämä meidän Kopernikuksen edelleen kehittäminen. Eli nythän me käytännössä ollaan
toistakymmentä vuotta jo rakennettu näitä EU-satelliitti Copernicus-järjestelmän palikoita sillä, että se kattavuus on lisääntynyt ja se tarkkuus on lisääntynyt. Ja tänä päivänä sä pystyisit niin kuin aika kustannustehokkaasti sitten jo satelliittien kautta monitoroimaan noita maaperän päästöjä. Sitten varsinkin ollaan tehty aika paljon töitä kaikkeen tuohon, että mitä on nämä viherväittämät, ja niistä on tullut aika tiukkaakin lainsäädäntöä. Kuuluisa ennallistaminen on tuossa, josta mä nyt ehkä sanon sen, että en ole koskaan työurani aikana nähnyt yhtään muuta yksittäistä asiaa, josta yhtä paljon väärää tietoa ja mututietoa ja tuntemuksia olisi ollut liikkeellä kuin tästä. Siinä olisi aika paljon synergioita, jos näitä lähdettäisiin toteuttaa. Otetaan nyt joku esimerkki Suomesta, missä meillä on 5 miljoonaa hehtaaria ojitettuja soita. Ilmastopaneelin mukaan ainakin 1/3 niistä voitaisiin aika kustannustehokkaasti uudelleen vesittää, jonka sieltä ei karkkaisi nämä metaanipäästöt, ja se olisi ihan suoraan laskettavissa myös tänne ennallistamistavoitteiden alle. No mä puhuin jo noista ilmanlaaduista ja muista, F-kaasut Montrealin puolelta, no sitten kauppapolitiikkaan liittyen ollaan tehty tuo metsäkatoasetus. Sitten tässä on tapahtunut myös se, että viimeisimmän 2 vuoden aikana tahti on kiihtynyt aivan valtavasti. Ja itse asiassa Vladimir Putin, hänhän ei ollut pelkästään vuoden 2022 Naton vuoden myyntimies, vaan hän oli myös vihreän siirtymän vuoden myyntimies Euroopassa vuonna 2022. Koska tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan, niin sehän läväytti niin kuin tämän energiariippuvuuden ja kaiken sen, mikä on tavallaan meidän eurooppalaisen yhteiskunnan yksi haavoittumista kohdista. Ja sen takia tehtiin aika pikavauhtia tuo Repower EU, missä ollaan painotettu nimenomaan energian säästöä, uusiutuvien lisäämistä. Meillähän viime vuonna EU tuotti 23 versus 22 EU tuotti 7% enemmän sähköstä uusiutuvilla. Ja nämä on hyvin pitkälle tullut esimerkiksi tuon Repowerin kautta, jotka ollaan käytetty näitä elpymisrahoja uusiutuvien investointeihin. Ollaan tehty toi nettonolateollisuus, eli toi Net Zero Industrial Act, joka meni ennätysajassa läpi, eli katsotaan EUn teollisuuspolitiikkaa myös, koska ollaan semmoisessa maailmassa, missä me ei oltu enää 2019. Eli se, että mitkä on meidän strategisesti tärkeimmät alat, missä me halutaan kilpailla ja missä me varsinkin halutaan tehdä semmoista EU-tason teollisuuspolitiikkaa, vaikka meillä ei olekaan yhteistä teollisuuspolitiikkaa, mutta nimenomaan kilpailla meidän vahvuuksilla. Kriittiset raaka-aineet, Critical Raw Materials Act, tuossa noin. Tässäkin katsottiin näitä riippuvuuksia aika selvästi. Meillähän jollakin aloilla saattaa olla pitkälti 90% jostakin mineraalista, jotka tulee yhdeltä ainoalta tuottajalta, tyypillisesti Kiinasta. On niitä muitakin. Mutta tässä esimerkiksi ollaan katsottu sitä, että meillä tulisi omaa tuotantoa ja enemmän jalostusta tänne ja vähemmän riippuvuuksia, ja nämä kumppanuudet on tässä niin kuin ihan ytimessä. Ja tässä niin kuin on niin kuin oleellista se, että mehän ei kauppasopimuksissa tai kauppapolitiikassa varmaan tulla niin kuin millään lailla saksilla leikkaamaan kauppasuhteita poikki, ei suinkaan, mutta katsotaan varmaan sille ehkä vähemmän sinisilmäisesti, että kenen kanssa tehdään pitkän ajan kumppanuuksia ja yritetään diversifioida näitä. Ja tuo kestävä rahoitus, minkä mä tuossa jo äsken mainitsinkin, joka tulee sieltä Pariisin kautta. No sitten tosiaankin niin, mä ehkä voisin sanoa tuosta niinku sen, että tuo Fit for 55-pakettihan on nyt hyväksytty. Käytännössä kaikki tämän kovan ytimen osat on neuvoteltu, eli ne on nyt EU-lakia. Ja tämä pitää nyt implementoida. Eli tämä on nyt jäsenvaltioiden vastuulla sitten, ja niin kuin mä sanoin, niin komissio sitten tulee myös valvomaan, että näin tapahtuu. Toki me käydään sitä dialogia koko ajan, ja sitten samanaikaisesti seuraava komissio alkaa tehdä sitten niitä 2040 ehdotuksia. No mitä näitä kysymyksiä, mitä Suomessa on ollut, niin siellä on tosiaankin ollut tämä LULUCF, eli maankäyttöasiat. Taakanjakoa päästäänkö tähän? Meillähän käytännössä on 3 eri pilaria. Eli meillä on EU-laajuinen päästökauppa, samat säännöt kaikille. Tämähän koskee 30 maata, mukaan lukien Norja ja Islanti, samat säännöt kaikille, Utsiolta Kyprokselle. Komissio valvoo, mutta sitten on tämä taakanjako,
eli erillislämmitys, liikenne, kaatopaikat jne, jossa on maakohtaiset tavoitteet ja ne implementoidaan kansallisesti, ja sitten on tämä maankäyttö, mitä myös implementoidaan kansallisesti. Ja näissä on sitten omat haasteensa, kaikilla jäsenmailla on jotkut haasteensa, ja Suomessa nuo haasteet näyttää olevan nimenomaan tuolla maankäytön ja taakanjaon puolella. Päästökaupan puolella ollaan menty ihan todella hyvin eteenpäin, ja oliko se nyt 96% viime vuoden lukujen perusteella, niin vuositasolla sähkön tuotanto oli jo dekarbonisoitu täällä. Sähköistäminen tulee olemaan se tie, kaikki se mikä voidaan sähköistää, tullaan sähköistämään, ja toki sitten se, kuka pystyy tuottamaan sitä dekarbonisoitua sähköä tulevaisuudessa tulee olemaan vahvoilla. Ei pelkästään EU:ssa, vaan mä väitän kyllä ihan myös globaalisti, että kyllä hiilen hinnoittelu tulee lisääntymään, ja silloin ne, ketkä pystyy tuottamaan arvoketjujen yläpäässä olevia tuotteita kestävällä tasolla ja hiilettömästi, niin ne tulee olemaan vahvoilla. No tuohon kaivoksiin liittyen, niin se pitää muistaa, että luvitushan on kansallista, eli vaikka meillä nyt on EU-tason tavoitteita noihin raaka-aineisiin, niin silti se, että miten jalostuslaitoksia kautta uusia kaivoksia luvitetaan, niin se on kansallisissa käsissä. Ja sitten osaaminen. Me tarvitaan älytön määrä lisää osaajia Eurooppaan. Meillä työvoima supistuu, 7 miljoonaa ihmistä EU 27 2030 mennessä. Me tarvitaan EU-tasolla vähintään 3,5 miljoonaa uutta työpaikkaa tuonne pelkästään vihreän siirtymäalalle. Eli kaikenlainen EUn sisäisen osaamisen uudelleenkoulutuksen tärkeys on yksi niin kuin ihan keskeinen asia, ja toinen on sitten se, että kuinka me saadaan kolmansista maista osaajia tänne. Tästä on tullut myös komissiolta ehdotuksia, niin kuin vaikkapa nyt sitten tämän kolmansien maiden tutkintojen tunnustaminen tai sitten viisumisäännöt ja tälleen. Tässä tietenkin liikutaan nyt sitten vähän niin kuin EU-tasojen ja jäsenvaltiotasojen kompetenssien välillä, mikä on aina osaltaan haastavaa. Mä hyppään tuon ilmastolain yli, kun mä siitä jo puhuin, eli jos teitä kiinnostaa, niin lukekaa EUn ilmastolaki ja varsinkin artikla 4, missä on käytännössä noista 2040 tiedonannon eri osista aika paljonkin. No sitten mitä nyt, tämä on mun viimeinen aihekokonaisuus, mä oon mennyt jo vähän yliajalle, mutta mitä tosiaankin nyt niin kuin erityisesti komissio katsoo, meillä oli DG Klimasta käymässä missio täällä viime viikolla, nämä on heidän slaidejaan, niin me katsotaan tosiaankin tuota toteutusta, eli noi kansalliset energia- ja ilmastosuunnitelmat, 2040 tavoitteista käydään dialogia, sitten tämä ilmastoresilienssi selkeästi korostuu nyt. Meillähän EUn adaptaatio- ja ilmastonmuutoksen sopeutumisstrategia on alle 5 vuotta vanha, mutta se on selkeästi jo niin kuin ajastaan jäänyt jälkeen, koska asiat on mennyt ikävä kyllä eteenpäin vähän väärään suuntaan liian nopeasti, ja Suomi ja varsinkin Lappihan lämpenee paljon nopeammin kuin EUn keskiarvo. Eli nyt puhutaan tämmöisistä niin kuin jo ilmastoresilienssistä ja riskien hallinnasta. Ja sitten erityisesti, mikä varmaan Suomeakin kiinnostaa, on tuo innovaatiorahasto, joka on siis myös päästökaupan krediittien monetisoimista ja niiden käyttämistä niin kuin nimenomaan näiden cleantech-innovaatioiden tukemiseen ja sen riskin jakamista. Tämähän on paisunut paisumistaan. Mä olin itse silloin mukana siinä tiimissä, joka teki tuon aloitteen. Ja nyt puhutaan jo siitä, että se voisi olla ensi kaudella jotain luokkaa 40 miljardia euroa, mikä on polluter pays, eli päästökaupan tulojen monetisointia siihen, että me tuetaan niitä demoja ja innovaatioita Euroopassa. Ja tämä on valtavan tärkeä asia, koska pitää myös mun mielestä olla niin kuin päivänselvää se, että me kilpaillaan EU:ssa vain ja ainoastaan aina sillä parhailla tekniikalla. Me ei voida kilpailla sillä, että me myydään pulkkia, vaan meillä pitää olla se paras, kestävin ja cleantech. Ja me tarvitaan innovaatioita. Ja jos ne innovaatiot tapahdu täällä, niin ne tapahtuu jossakin muualla. Ja mun virkakavalla kyllä, niin kun, ja toivon mukaan teidänkin kansalaismielipide, on sitä mieltä, että meidän täytyy niin kun tehdä sen eteen kaikkemme, että nämä innovaatiot tapahtuu Euroopassa, koska siitä tulee se kestävä tuotanto, ne arvoketjut, ja siitä tulee kaikki se, mitä me tarvitaan. Jos nämä innovaatiot lähtee, niin sitten vähitellen lähtee kaikki muukin.
Ja tämä on ihan niin kuin lähivuosikymmenten ytimessä, tämä niin kuin innovaatioiden jatkuva kehittäminen pienestä isoon ja sitten se kaupallistaminen EU:ssa. Mä oon puhunut jo melkein kaikesta, mä sanon tähän loppuun vielä ihan muutaman asian, eli toi kilpailukyky ensinnäkin. Tästä niin kuin mun mielestä käydään ehkä vähän niin kuin turhankin kärjistävää keskustelua tai tälleen niin kuin binääristä keskustelua, että kumpi nyt on tärkeämpää, ilmasto vai kilpailukyky. Mun mielestä se asia ei ole näin. Mun mielestä se asia on niin, että kyseessä on saman kolikon kaksi eri puolta. Me ei voida saada kilpailukykyä, ellei meillä ole sitä parasta cleantechia, jota nämä ilmastotavoitteet, hiilen hinnoittelu kirittää. Ja me ei myöskään voi tehdä niitä ilmastotoimia, ellei me olla kilpailukykyisiä. Ei me eletä sillä, että me pestään toistemme paitoja, vaan meillä pitää olla kilpailukykyistä cleantechia globaalissa mittakaavassa. Ja sen takia, mistä me lähdettiin liikkeelle 2019 ja sitä ennen jo, niin tämä cleantech, vihersiirtymä meidän investointiagendana, niin jos te luette sitä helmikuun komission 2040 tiedonantoa, niin siellähän sanotaan niin kuin ihan päivän selvästi, että tämä on meidän investointiagenda, mutta sen lisäksi tämä on meidän kilpailukykyagenda, tämä on meidän turvallisuusagenda ja tämä on meidän riippuvuuksien vähentämisen agenda. Ja tämä on aika vallankumouksellista. Ei 10 vuotta sitten kukaan olisi kirjoittanut tälleen näin, koska nyt ollaan selkeästi nähty näiden isojen asioiden keskinäisriippuvuudet. Ja myös se, että asioita täytyy tehdä holistisesti, jotta ne saadaan yhdessä vietyä maaliin. Yhtä hopealuotia ei missään tapauksessa ole. Ja tuossa niin kuin te näette, mistä mä oon just niin kuin puhunut tiivistettynä tuohon slaidiin. Kiertotaloudesta mä en ole vielä puhunut paljonkaan, mutta se on toki osa ollut kuluvan kauden lainsäädäntöä ja veikkaan, että se tulee hyvin pitkälle myös jatkumaan tulevaisuudessa. Uskoisin, että tämmöinen urban mining-konsepti tulee myös paljon selkeämmin, koska tämä kilpailu raaka-aineista ja meidän riippuvuuksien vähentäminen tulee olemaan siellä myös aika iso asia. Hei, mä luulen, että mä jätän tämän tähän. Mä oon mennyt niin pahasti yliajalle. Meillä on 20 minuuttia aikaa, niin mennäänkö mihinkä tahansa kysymyksiin, mitä teillä on? Joo, sä mainitsit siitä CRMAsta, eli Critical Raw Material Actista jotain, mutta lyhyesti mua kiinnostaisi se, miten sä suhtaudut siihen ja miten se liittyy siihen, että esimerkiksi nyt kun Eurooppa ja EU haluaa, tai monet haluaa strategista autonomiaa ja vähentää riippuvuutta muun muassa Kiinasta, ja se on yksi syy, miksi tämä CRMA on niin kuin mennyt läpi, niin miten se kuitenkin niin kuin onnistuu, koska Kiinahan investoi niin paljon, että Suomeenkin on tulossa Haminaan, Kotkaan, ainakin Haminaan ja Kotkaan on tulossa tämmöisiä akkutehtaita, jotka on Kiinan niin kuin enemmistöomistuksessa, ja sitten Unkari, joka muutenkin on vähän tämmöinen, että ei mieti EUta kokonaisuutta, mietti vain omaa valtion etua, niin sekin saa Kiinalta paljon investointeja ja sitten jotenkin paikallistasolla, kun puhutaan reilussa siirtymässä, niin tosi monet Unkarissa niin on vastustanut tätä yhtä Kiinan Kiinan omistuksella olevaa akkutehdasta, joka pilaa sen niin kuin paikallisen maaseutu- ja viljelytoiminnan, niin miten sä koet nämä ristiriidat ja mitä sun mielestä, miltä tulevaisuus näyttää tämän suhteen? Joo. Kysymyksiä, joita minulle on esitetty aikaisemminkin, ja ikävä kyllä menee mun palkkaluokan yli. Ehkä niin kuin yleisellä tasolla 2 asiaa. Ensinnäkin se, että nythän on asetettu tavoitteita vuodelle 2030, ja näitähän on vähän samanlaista lähestymistapaa tämän strategisen autonomian osalta, niin sitä on tehty muillakin sektoreilla, myös puolustuksessa. Esimerkiksi komissiohan ehdotti tässä EUn puolustusstrategiassa myös, että 2030 me ostettaisiin enemmän eurooppalaiselta teollisuudelta ja yhteishankintoja ja näin päin pois. Että näissä on niin kuin ehkä sinänsä vähän sama logiikka, että katsotaan, että kuinka päästään alkuun. Ja nyt 2030, mitä ne tavoitteet on, niin siellähän nyt on siellähän on 3 tason tavoitteita. Että sulla on niin kuin tuotantoa EU:ssa, jalostusta ja sitten se, että miten me kasvatetaan kumppanuuksia, että yksikään toimija ei saisi olla enempää kuin 65%.
En mä tähän oikeastaan voi sanoa mitään muuta kuin sen, että tämä on selkeästi asia, joka täytyy ottaa huomioon. Poliittinen tahtotila Euroopassa on hyvin selkeästi kuitenkin ottanut sen linjan, että EUn täytyy vähentää riippuvuuksiaan. Onhan näitä puolisen tusinaa sektoria, missä näin täytyy tehdä. Ja meidän pitää paremmin pystyä kontrolloimaan meidän omaa tulevaisuutta sillä, että me investoimme omalle alueellemme. Kuka tänne sitten investoi, se on sitten ehkä toinen kysymys, että me ollaan edelleenkin avoin talous, että kyllähän tänne saa investoida. Tosin sitten nyt on esimerkiksi tämän taloudellisen turvallisuuden ehdotuksen puitteissa sitten kuitenkin katsottu, että mitkä on ne kriittiset teknologiat, joissa meidän pitäisi olla ehkä vähemmän sinisilmäisiä. No sitten tämä Unkari-keissi, en mä voi lähteä jäsenmaan asioita kommentoimaan muuta kuin ehkä vaan todeta yleisellä tasolla, että meillähän on kuitenkin maailman tiukinta ympäristölainsäädäntöä ja kaikki luvitus on kansallisissa käsissä ja se pitää tapahtua meidän olemassa olevan lainsäädännön perusteella. Ja jos sitä rikotaan, niin komissio sitten tarvittaessa valvoo ja puuttuu näihin asioihin. Mä näen, että meillä on EU:ssa sisämarkkinat ja meillä on lainsäädäntökehikko, joka sitten mahdollistaa sen, että näitä investointeja tulee. Mutta tämä on varmaan semmoinen pelikenttä, missä sä niin kuin vähän vihjasit, että myös kansalaisjärjestöt voi sitten jossakin määrin tuoda äänensä kuuluviin. Joo, mulla on kysymys siihen liittyen, että mitenkä EUn niin kuin päätöksenteossa, tai tiedät sä, että onko se otettu huomioon, esimerkiksi annetaan esimerkkinä Pariisi ja jatkuvat helleaallot, jossa niin kuin viheralueet korostuu siinä, että ne viilentää sitä ympäristöä, tekee huomattavasti mukavammaksi sen, ja samalla eriarvoisuus lisääntyy, koska sitä rakennetaan vain rikkaille alueille, joilla on niin kuin varaa investoida siihen. Mitenkä tätä pystytään niin kuin, ehkä hallitsemaan tai muuttamaan sillä, että se ei ole niin kuin osu pelkästään rikkaiden alueelle, jossa niillä on vaan sitten hyvä olla siellä, koska siellä on viheralueita. Ikävä kyllä, mä en usko, että mä pystyn tuohon oikeastaan sanomaan yhtään mitään. Ainut asia, mitä mä voin sanoa, on se, että nythän on tullut myös mahdolliseksi, on ollut jo muutaman vuoden ajan ollut nämä eri aloitteet mahdollisia. Me pyritään sitten niin kuin EU-tasolla niin kuin, ja useinhan kansalaisjärjestöt on ollut aika niin kuin aktiivisia tekemään erilaisia aloitteita. Ja tämä on ehkä yksi sellainen asia, missä sitten voisi niin kuin miettiä, että kannattaako tähän tehdä joku EU-laajuinen aloite tai tälleen. Nehän ei ole yhtä tyhjän kanssa, ne ei ole turhia suinkaan. Että viime vuonna esimerkiksi niin komissioltahan tuli sitten nimenomaan näihin aloitteisiin perustuen tuli tämä EU-laajuinen pölyttäjien suojelutoimintaohjelma, joka oli niin kuin ihan valtavan hieno asia, että koska meillä on niin kaikkien ympäristömyrkkyjen takia, jotka menee noiden pölyttäjien hermoihin, niin jos te muistatte 70-luvun määrän kaikenlaisia lentäviä, niin ihan henkilökohtaisen kokemuksenkin perusteella voi sanoa, että näin ei enää ole. Ja tämähän liittyy sitten ennallistamiseen ja näin, että mä tein siitä tiedotteen ja se oli hyvä hetki tehdä se pölyttäjätiedote, koska siinä nähtiin, että kuinka ihan konkreettisesti me ollaan kansalaisyhteiskunnan kautta päästy sitten EU-lainsäädännössä eteenpäin. Mutta tuolla oli seuraavat kysymykset. Muistaako kuka oli seuraava? Vai sinä olit seuraava? Okay. Laivat oli käyttänyt polttoainetta, joka toimi pilvien kylväjänä, joka sitten taas vähensi ilmaston lämpenemisen seurauksia. Näetkö sä, että sitä polttoainetta ei siis käytetä enää, niin onko teillä ollut keskustelua jotain tällaisista niin kuin tahallisista toimista, millä voitaisiin rajoittaa ilmaston lämpenemistä, jos esimerkiksi muu maailma ei pääse näihin EU-standardeihin ja ilmaston lämpeneminen jatkuu? Tuosta asiasta on keskusteltu ja siitä on tehty jonkun verran akateemista tutkimustakin. Mä tiedän, että esimerkiksi Itä-Suomen yliopistossa on ollut tämmöinen hanke, missä nämä aerofysikaalityypit on yhdessä kansainvälisen oikeuden asiantuntijoiden kanssa miettinyt näitä asioita. Mä en pysty tuohon sanomaan sen enempää kuin se, että tämä on äärimmäisen monimutkaista, jos tämmöiseen lähdettäisiin globaalisti, että siellä tulee niinku aivan valtavia, ei teknisiä pelkästään haasteita, vaan niinku juridisia ja sitten kansainvälisen yhteistyön niinku haasteita, että jos me nyt lähdetään jotain rautaa pölyttämään tuonne tai vastaavaa.
sen pystyy tekemään sinnekin, mutta tämä ei ole millään muotoa niin kuin mitenkään yksiselitteinen asia. Mä luulen, että me ei olla globaalina yhteisönä vielä lähimainkaan tarpeeksi kypsiä keskustelemaan mistään tämmöisestä, ja siinä on valtavat epävarmuudet, että mitä mä ymmärrän, Janne tuossa viittailee, mutta mitä mä ymmärrän niin kuin entisenä insinöörinä tekniikasta, niin mä en kyllä suinkaan surmin lähtisi sillä pienellä ymmärryksellä, mikä mulla on tekemään tämmöistä. Niin, ihan vaan nopeasti on samaa mieltä tuosta, mutta siis se, näiden meriliikenteen polttoaineiden rikkipäästöt niin on noin 10% maailman rikkidioksidipäästöistä, että niiden vaikutusta tähän lämpenemiseen on ehkä hieman ylimainostettu, että niillä on vaikutus, mutta siis että se ei ole ihan tämä rikin polton lopettamisen vaikutus lämpenemiseen ei ole ihan niin iso kuin jossain ehkä joskus esitetään. Se on totta, ja sekin pitää muistaa, että onko se nyt 40-50% niin kuin globaalista laivaliikenteestä käytännössä fossiilisten kuljettamista. Ajatelkaa, niin kuin voiko mikään olla typerämpää kuin se, että ekana ne valtavalla ympäristötuhoilla niin kuin jostain louhitaan kautta pumpataan, sen jälkeen ne kuljetetaan maailman toiselle puolelle, sen jälkeen ne poltetaan. Mutta joo, tämähän on by the way osa vihreätä siirtymää, että sit jos haluaa miettiä tätä ajatusleikkiä, niin sä tuotat päästötöntä sähköä, mistä sä teet vetyä, sä otat sen hukkalämmön siitä talteen, sä käytät sen rakennusten kaukolämpöön, ja siitä vedystä sä teet sitten ammoniakkia, sä lopetat lannoitteiden ja ammoniakin ostamisen EU-ulkopuolelta, ja sitten sä teet metanolia ja laivat kulkee sillä metanolilla. Metanoliahan on helppo kuljettaa, että sitähän ei tarvitse, siis sehän on nesteenä. Ja nythän Marskilla viime vuonna jo 2 laivaa lähti liikenteeseen, jotka kulkee metanolilla. Muistatko Jelena, kuka oli seuraava? Joo, mä siis mietin näitä, että mitä komissio sit aikoo tai voi tehdä, että jos joku jäsenmaa ei tule pääsemään näihin ilmastopoliittisiin tavoitteisiin kiinni. Mä en tiedä kuinka hyvä vertauskuva se on, mutta ehkä itsellä tuli mieleen sitten taas nämä niin kuin talouspolitiikan alijäämä- ja valtionvelkasäännöt, joiden järkevyydestä voidaan olla montaa mieltä, mutta että joissa ollaan sitten nähty ehkä varsinkin valtionvelan kohdalla, että se todellisuus on aika lailla irrallaan niistä tavoitteista ja ehkä niin kuin ei ainakaan tunnu olevan minkäännäköistä ajatusta tai yhteistä tahtotilaa, että niihin tavoitteisiin tultaisiin edes pääsemään. No kaikilla jäsenmailla on omat haasteensa. Miten tätä nyt käytännössä tehdään on se, että niin kuin mä sanoin, niin tätä dialogia käydään jatkuvasti senioritasolla, poliittisella tasolla, teknisellä tasolla. Ja kyllä siinä niin kuin yhdessä sitten komissio on valmis katsomaan sitten tämän dialogin puitteissa, että onko jotain osa-alueita, jossa me mahdollisesti voitaisiin ehkä antaa neuvoa tai auttaa jotenkin, jotta niihin tavoitteisiin päästäisiin. Se on yksi. No sitten jos tavoitteisiin ei päästä, kun nyt kuitenkin on sitovaa lainsäädäntöä, niin sitten näissä on tietenkin EU-oikeuden mahdollistamat mekanismit, eli sitten se on aina mahdollinen tämä rikkomusmenettely, joka sitten voidaan käynnistää, missä sitten komissio antaa vähän tiukempaan sävyyn, niin kun tulee sitten palautetta. Mutta nämä on sitten kuitenkin aina, että komission may, että komissio voi sitten käynnistää nämä rikkomusmenettelyt, että se on sitten myös poliittista harkintaa. Mutta edelleenkin mä alleviivaan sitä, että mehän ei päästä sinne 2050 nettonollaan, ellei me ekana päästä sille 2040 askelmalle, mistä voisit ponnistaa 2050 askelmalle. Ja 2040 askelmalle, niin kuin komission se helmikuun kommunikaatio sanoo, niin se enabling condition number 1 on se, että me implementoidaan 2030 paketti. Ja sen takia tämä on niin valtavan tärkeää, että nämä nyt pannaan toimeen, jotta me sitten päästään sille 2040 askelmalle ja siitä eteenpäin. Et kyllä mä niin kuin näen tämän tälleen, että tulevaisuutta suunnitellaan ja käydään dialogia samalla, kun implementoidaan tätä nykyistä lainsäädäntöä. Joo, sä puhut paljon tästä päästökaupasta, mutta monethan esimerkiksi globaalin etelän kansalaisjärjestöt ja myös ylipäätään toimijat siellä on nostanut esiin sen, että miten tämä on vihreää kolonialismia käytännössä uusintava
niin kuin mekanismi ja se, että niin kuin tavallaan ostetaan tällaisia säästyttämislupia ja ulkoistetaan ne päästöt sitten globaali etelän köyhiin maihin, niin mä jotenkin en näe näissä sun, mitä sä oot esittänyt tähän mennessä, niin mä en näe, että millä tavalla vihreän kolonialismin niin kuin estäminen, ehkäiseminen niin kuin EU-ssa huomioidaan tai näissä tiedonannoissa esimerkiksi, että kiinnostaisi siitä tietää, että millä tavalla, niin kun on paljon puhuttu siitä oikeudenmukaisuudesta, niin miten se voi millään tavalla mennä yhteen päästökaupan kanssa? No ensinnäkin komission kanta on se, ja mä oon itsekin tilannut 2 tämmöistä tutkimusta näistä näin, että mehän emme ole suinkaan edellisessä elämässä, että mehän emme ole suinkaan ulkoistaneet päästöjä, ja tästä on ihan kyllä niin kuin kovaa dataa. Et meillä nyt saattaa olla poliitikot väittämässä niin kuin viime torstaina A-studiossa niitä näitä, mutta fakta on se, että EU ei ole ulkoistanut päästöjään, ja tästä on ihan dataa olemassa. Mä näkisin tämän ehkä silleen, että jos me katsotaan globaalisti tätä, niin kyllä meidän globaalina yhteisönä täytyy saada päästöjen hinnoittelu käynnistymään globaalisti. Ja mä oon itse sanonut jo toistakymmentä vuotta ja sanon edelleenkin, että mä itse uskon siihen, että noin vuonna 2030 kyllä meillä on globaalisti kaikissa niin kuin kauppaa käyvissä maissa jonkunmoinen hinta hiilelle. Ja tätähän itse asiassa nyt COP29 CMA 5 nämä poliittiset julkilausumat tukee. Ja meillä ei tule olemaan mitään globaalia hiilen hintaa tai mitään tämmöistä näin tietenkään. Se mä en usko, että tulee poliittisesti onnistua, mutta hiilen hinnoittelu, oli se päästökaupalla, oli se hiiliverolla, muilla keinoin, niin kyllä se tulee lisääntymään, koska jos me katsotaan, että kuinka Pariisista lähtien kuitenkin globaali poliittinen mielipide, teollisuuden mielipide, tiede, kaikki näyttää niin kuin samaan suuntaan, että hiiltä pitää hinnoitella. Ja itse asiassa jos katsotaan ihan niin kuin viimeisimmän vuoden aikana vaikka, että kuinka niin kuin meillä on uusia myös näitä niin kuin isoja nousevia talouksia, jotka myös on jo panemassa toimeen kautta suunnittelee hiilen hinnoittelua niin kuin Brasiliasta Intiaan ja näin. Ja Euroopan kokemus tässä kuitenkin näyttää siltä, että se on vain hyväksi, koska se vie meidän yhteiskuntaa kestävämpään, se vähentää meidän saasteita ja se tuo kaikenlaista muuta hyvää, se tuo uusia innovaatioita ja näin. Täällä edessä oli vielä yksi sitten, mutta mä luulen, että sä olit viimeinen. Ikävä kyllä, sä viittasit viimeisenä. Okay. Siis sä puhuit tästä omavaraisuuden niin kun lisäämisestä, tai miten se on niin kun se vai tärkeä poliittinen linja tällä hetkellä, niin muu on sellainen käsitys, että niin kun maailmaa seuraa sellainen ilmastopakolaisaalto vähintäänkin ja kriisi tässä, niin kuin mä en onnisti vuosista ihan varma, mutta niin kuin mä mietin vaan sitä, että näet sä, että onko tämä tällainen omavaraisuuden lisääminen niin kuin mitenkään ristiriidassa meidän niin kuin vastuunkannon kanssa sit siinä, että jos me tavallaan parannetaan, tehdään niin kuin meistä houkuttelevampi kohde ja sitten samaan aikaan pyritään niin kuin suojelemaan sitä mahdollisimman hyvin. Nämä on 2 asiaa, joita tehdään samaan aikaan. Meidän poliittinen tahtotila tällä hetkellä selkeästi on se, että meillä pitää olla enemmän strategista autonomiaa. Tämä on se termi, tämä on niin kuin se buzzword, mitä nyt käytetään, ja niin kuin mä tuossa yritin selittää, niin siinähän on niin kuin monta eri lohkoa, että se ei ole pelkästään sitä, että me tuotetaan aseita ja ammuksia, vaan niin kuin se, että meillä on tekniikkaa, meillä on vähemmän riippuvuuksia, meillä on omaa tuotantoa, varsinkin omaa energiatuotantoa, ja niin kuin omaa teknologiaa ja näin päin pois. Tämä listahan jatkuu. Mutta joskus niin kuin tuntuu, että meillä on niin kuin valtava PR-ongelma. Mä olin kuuntelemassa tuossa 2 kuukautta sitten yhtä UPin tilaisuutta, missä meillä oli sitten, tai UPI oli kutsunut eri puolilta maailmaa akateemikkoja nyt sitten puhumaan ja tälleen, ja yksi sitten tutkija väitti, että kun EU esimerkiksi korona-aikaa ei ollut solidaarinen ollenkaan, ja me sitten kärsimme siellä. Mikään ei voisi olla vähemmän totta. Me vietiin 2,5 miljardia koronarokotusta
EUn ulkopuolelle covidin aikaa. Me pistettiin tuotanto käyntiin, me rahoitettiin tuotanto 3 Afrikan maassa, Senegalissa, Ruandassa ja onko se nyt sitten Nigeriassa vai Ghanassa. Ja me ollaan tehty kansainvälisiä kumppanuuksia ja kaikkea tälleen näin. Mutta näistä nyt ei ehkä vaan sitten kauheasti puhuta kautta, se on niinku ehkä sitten helpompaa sanoa, että EU ei pelaa. Siis mehän olemme multilateralismin globaali kannattaja numero 1. Me ollaan 45% globaalista ilmastorahoituksesta. Me ollaan ainut UNFCCC:n Annex 1-paati, joka on enemmän kuin täyttänyt oman osuutensa. Me ollaan, jos me katsotaan Köpiksestä 2009 lähtien mikä oli silloin se diili, USA:n ilmastorahoitus on yhtä paljon kuin Norjan, väkiluku 5 miljoonaa. Jos me katsotaan tämän komission aikaan tällä meidän Global Gatewaylla, me ollaan mobilisoitu 300 miljardia kestäviin investointeihin ympäri maailmaa, varsinkin Afrikkaa. Mä suhtautuisin varauksella niin kuin semmoiseen näkemykseen, että EU haluaa nyt jollakin lailla tehdä jonkunmoisen linnakkeen tänne ja vetää laskusilla ylös. Nämä on saman asian kaksi eri trackia, mä näkisin sen, että yhtäältä me uskotaan multilateralismiin ja meillä on dataa ja näyttöä siitä, että me toimitaan, ja toisaalta sitten myös, koska meillä on eksistentiaalisia uhkia myös, niin niihin pitää varautua, ja nämä riippuvuudet ja oma tuotanto ja strateginen autonomia on osa sitä. Tuossa takana oli 1 tai 2 kysymystä vielä tällä puolella. Joo, oli siinä. Ja... Joo, kiitos paljon. Olisin halunnut sinulta kysyä myös vähän samaa, mitä tuossa edellisissä keskusteltiin, että tosiaan ilmasto vai kilpailukyky, niin jos tämä kilpailukyky sitten tulee niin kuin eurooppalaiseksi vauraudeksi, niin miten huolehditaan siitä, että se ei ole tuhoavaa, että tosiaan kun tulotaso kansalaisilla on suoraan verrannollinen tällä hetkellä heidän tuottamiinsa päästöihin, että miten tähän tavallaan ongelmaan vastaisit. Ja olisin nopeasti vielä kommentoinut tuota ilmastonmuokkausta, että tosiaan kun kyseessä eksistentiaaliset uhat, ja tässä on näitä erilaisia niin kuin, kohtia, missä asiat voi niin kuin nopeastikin lähteä tavallaan väärille urille näistä niin kuin luonnontieteellisistä syistä, niin mun mielestä tämä on niin kuin asia, mitä ehkä pitäisi meidän kuitenkin pystyä keskustelemaan, että tavallaanhan joka tapauksessa ihmiskunta on osoittanut ilmastonmuutoksen kanssa olevansa kykeneväinen ilmastonmuokkaukseen. Sehän on ilmastonmuokkausta, mitä me fossiilisilla polttoaineilla tehdään, mutta tämä oli ehkä enemmän kommentti. Kiitos. No ilmastonmuokkaukseen tosiaankin niin, menee mun kompetenssin yli, mutta ehkä mä nyt voin sanoa tähän näin, että googlettakaa professori Kati Kulovesi ja kutsukaa hänet puhumaan seuraavan kerran tästä juridisesta kehikosta. Hänet tunnetaan myös nimellä Rouva Ismo Ulvila, me ollaan aika paljon keskusteltu tästä kotonakin. Mutta hän varmaan pystyy ziljoona kertaa mua paremmin puhumaan tästä asiasta, mikä sinänsä on kiinnostavaa, mutta mä en pysty siihen sanomaan enempää. Toi kilpailukyky ja näin, siis sehän menee tämän resurssitehokkuuden kanssa no, ikiliikkuja ei ole vielä kukaan keksinyt ja ei edes komissio, joka kuitenkin on aina oikeassa, ole sitä keksinyt eikä tule keksimään. Kaikesta toiminnasta aina tulee jotakin päästöjä, mutta meidän kuitenkin fokus on se, että ne pystytään minimoimaan ja tekemään mahdollisimman kestävästi. Mä puhuin äsken tuosta resurssitehokkuudesta, mä puhuin kiertotaloudesta, mä puhuin siitä, että käytännössähän meillä kaikki tullaan sähköistämään EU:ssa. Jos me katsotaan 2040 komission tiedonantoa, niin siinähän esimerkiksi on tämmöinen luku, että fossiilisten käyttö 2040 mennessä EU:ssa pitäisi vähentyä 40%. Eli käytännössä, jos tämä menee läpi sitten meidän poliittisessa ohjauksessa, niin meillähän loppuu esimerkiksi niin kuin fossiilisten polttaminen Suomessakin 2040 mennessä about kokonaan. Mun mielestä se matkan suunta on se, joka tässä niin kuin merkitsee. Se, että me pidetään se matkan suunta, että sitä ei kyseenalaisteta ja että se tahti kiristyy. Mutta nämä asiat ei tapahdu nopeasti. Eihän tästä ole kuin 20 vuotta. Vuonna 2001 EUn päästötavoite oli 0. Päästökauppa alkoi vasta 2005. Siinä on 20 vuotta aikaa, kun me ollaan vasta alettu laittaa näitä tavoitteita. Että jos me peilataan siihen,
niin meidän kehitys on ollut ihan sairaan kovaa ja nopeata. Yes. Nyt meiltä loppuu aika valitettavasti. Täällä on vielä joku huito, joka ei ole päässyt ääneen. Mä ehkä ottaisin yhden kysymyksen vielä, jos vaan suinkin sallit. Okei. Missä? Otetaanko hänet, koska hän ei ole päässyt tästä näin. Niin sulla on viimeinen. Mä en nyt ehtinyt yhtään miettiä tätä asiaa. Siis liittyy tähän niin kuin, nimenomaan tähän niin kuin vihreäseen kolonialismiin ja siihen näihin tavoitteisiin. Ja kun kovasti Euroopan niin kuin näitä tavoitteita on, että ollaan sähköistymässä ja siirtymässä tähän niin kuin vihreäseen, niin se, että onko tavallaan komissio tai niin kuin ylipäätään siellä niin kuin päätäntäelimissä miten arvioitu sitä vaikutusta niihin maihin, mistä ne niin kuin mineraalit tulee, ja sitten kaivosteollisuutta Euroopan alueella. Että miten sitä on punnittu siellä, onko sitä punnittu sitä asiaa? On ja on, mutta jälleen niin tämähän ei ole täydellinen ratkaisu, mutta fakta on se, että meidän yhteiskunnat ja meidän elämänmuoto tarvitsee energiaa. Kysymys on siitä, että miten me tuotetaan se mahdollisimman hyvin ja kestävästi. Se on selvää, ja tästä varmaan Jannella on ihan joku näppituntumakin voit sanoa, mutta siis mä jossakin luin jotain tämmöistä, että kuinka paljon niin kuin fossiilisten tuotanto vaatii, niin kuin, siis kuinka paljon fossiilisten tuotanto tekee niin tuhoa ympäristölle vuositasolla, niin sehän on niin kuin kertaluokkaa, jos nyt oikein muista, mutta siis jotain niin kuin tyyliin 10 kertaa enemmän kuin se, että vaikka niin kuin kaikki sähköistettäisiin kaivoksilla pelkästään. Jannella on varmaan tähän joku parempi numero. Että mä näkisin tämän niin kuin ehkä siis silleen, että 3 tapaa. Että ensinnäkin kauppasopimusten kautta. Meillähän nyt tässä syklissä kauppasopimuksia on ollut kuitenkin selkeästi se politiikka, ja olin niitä itsekin neuvottelemassa Etelä-Amerikkaan, että niistä pyritään tekemään tällainen niin kuin Paris compliant. Eli se, että siellä otetaan ympäristökysymykset huomioon, kansalaisjärjestöt voi valittaa, jos ei näin käy, ne voi valittaa jopa Euroopassa, joka on aika lailla innovatiivinen asia. Ja sitten se, että sen sopimuksen velvoitteena kuitenkin on se, että maat toteuttavat esimerkiksi Pariisin ilmastosopimusta. Seuraavaan sykliin ehkä tulee sitten enemmän jotakin, näitähän evaluoidaan aina 5-10 vuoden välein. Eli tämä tämmöinen niin kuin Brussels effect, se, että niin kuinka me pyritään niin kuin EU-sääntelyllä viemään asioita eteenpäin, niin tämä on niin kuin mun mielestä yksi osa tätä ratkaisua. Toinen osa on sitten se, että oli tuo metsäkatoasetus, että mehän ollaan tehty asioita esimerkiksi näiden kauppasopimusten rinnalla, että jos me katsotaan sitä, että mitkä on ollut vaatimukset sille, että nyt sitten jos sä tuot Eurooppaan trooppista puuta, soijaa, kahvia, kaakaoa, teetä ja mutta aina unohtuu mikä se viimeisin on, lihaa, niin sitten niissä on jo aika tiukat kriteerit. Eli jälleen tullaan tähän niin kuin Brussels-efektiin siitä, että niin kuinka me pystytään EU-sääntelyllä kuitenkin globaalisti vaikuttamaan. Tietenkin näissä on aina sitten kansallinen suvereniteettiasia. Me ei voida mennä sanomaan maahan X, että teidän täytyy toimia näin. Se ei ole meidän mandaatissa. Siinä tulee sitten aina tämä kansallinen suvereniteetti eteen, mutta me voidaan vaikuttaa sillä EU-sääntelykehikon kuitenkin pitkällä kädellä. No sitten mitä tulee niin kuin tähän meidän kansalliseen niin kuin EU-tason näihin tavoitteisiin tai EU-tason mahdollisiin ongelmiin, niin se on tietenkin selvää, että aina kun sä rakennat tai investoit tai teet jotakin, niin ainahan sulla on jonkunmoinen kädenjälki. Eihän uusiutuva energiakaan ole täysin päästötöntä, ei silläkään ole mitään nollavaikutusta. Näitäkin nyt on yritetty niin kuin esimerkiksi sillä, että keväällä 2022 oli tämä Versaillesin julistus, missä otettiin näitä asioita huomioon. Se on tällä hetkellä poliittinen päätöslauselma. Siihen palattiin sitten siinä Espanjan PJ-kauden aikaan Granadan julistuksessa. Tahtoo sanoa sitä, että me kaikessa toiminnassa, tämähän on niin kuin EUn poliittisten päättäjien julistus tällä hetkellä. Se on sitten heidän asia arvioida, että tuleeko tästä sitten, antaako he poliittista ohjausta, että komissio tekee tästä lainsäädäntöä. Mutta siis poliittinen tahtotila näissä 2 julistuksessa on kuitenkin se, että me pyritään kaikessa kestävään ja ympäristön tuhojen vaikutusten minimointiin ja näin päin pois. Mutta mä en komissiona pysty sitten tietenkään lähteä meidän poliittisten päättäjien aikomuksia sen enempää arvailemaan. Kiitos paljon, Isma. Kiitos.